Terve! Täällä on tänä iltana Rene Rinnekangas, Henna Ikola ja minä Enni. Ja me kysymme toisiltamme kysymyksiä. Rene, mitä temppua et tunnu oppivan sitten millään? Taitaa olla backroadia. Se on kyllä meikään semmonen ihmeen vihollinen. Noloin tosi TV-sarja mitä seuraat. Henna. Sanotaanko Big Brother? Henna, monta olympiamitalia Suomella on lumilautailussa? 2. Ai, 3. No Rene, kerro paras partti, mikä leffa ja laskea ja miksi? No ennen ainakin fiilistelin, että tää on Haldor Helgasonin tuo, mikä se on. Black Winter, niin. Sitä meikä fiilistelin pienemmän. Milloin on liian kylmä laskemiseen? Enni. Sitten kun on -30. Rene, etu vai takakantti? Etu. Kuka on Teri? Minulta? Niin. Teri Haakkonen. Kyllä. No Enni, voiko metodin ottaa kiinni jalkojen välistä? Voi mun mielestä. Voi. Rene, lempilaskukohde kautta keskus, miksi? Kyllä mä sanon Ruka, että se on joka vuosi kyllä ikis ympäri vuoden. Tai no siis et kesällä, mutta Henna, frontside vai backside? Backside. Rene, kuinka monta kierrosta on liikaa? 4, ei 3, mä en 3,5. Okei, sovitaan niin. No 5.